Köyhien ja kaipaavien Kristus, sytytä sydämiimme rakkauden liekki. Salmien kirjasta. Kansat ovat keskellä muutosten kuohuja ja valtakunnat horjuvat. Kun Jumala korottaa äänensä, huojuu maa. Jumala, kaiken hallitsija, on kanssamme. Meidän turvapaikkamme on Jaakobin Jumala. Pyhä kaikkivaltias Jumala, sinä olet väkevyytemme ja voimamme. Anna meille uskallus jättäytyä sinun lupaustesi varaan. Herätä sydämessämme uskoa ja rohkaise mielemme taistelussa pahan valtaa vastaan. Tätä pyydämme poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Roomalaiskirjeestä. Onhan kirjoitettu, jokainen, joka huutaa avukseen Herran nimeä, pelastuu. Mutta kuinka he voivat huutaa avukseen sitä, johon eivät usko? Kuinka he voivat uskoa siihen, josta eivät ole kuulleet? Kuinka he voivat kuulla, ellei kukaan julista? Rakastava Jumala, me jätämme itsemme ja toinen toisemme sinun parantavaan läsnäoloosi. Siunatkoon sinua kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.